meillä Alpon kanssa on kokous tiistai-iltana Lapuan urheiluhallilla. Ja se poikkeaa nyt vähän muista kokouksista. Täältä on vähän pitkä matka sinne, mutta usein täältäkin käy siellä ihmisiä. Se on samalla koko Etelä-Pohjanmaata ja Pohjanmaata käsittävä rukouskokous. Se voi kestää todennäköisesti aamupuoleen yötä. Ja erikoisena rukousaiheena siellä tulee olemaan, kun tuolla suurella kansajoukolla, joka sinne tulee, että Jumala antaisi armossaan tämän herätyksen jatkua tässä maassa ja vielä voimallisemmin ja vielä syvemmin kuin tähän asti. Ja se on tiistai-iltana. Jos sinun majassasi on pienikin nurkkaus, etkä voi mihinkään kokouspaikkaan mennä, niin pyydä sinäkin siellä Herralta, Herra, ojenna kätesi, että sairaat parantuvat ja että ihmeet ja tunnusteot tapahtuvat sinun poikasi Jeesuksen jalon nimen kautta. Se oli alkuseurakunnan avainrukous. Se oli heidän avainasemansa, asiansa, että Jumala ojensi kätensä, että sairaat parantui ja ihmeet ja tunnusteot tapahtuvat. Ja tätä me haluamme. Sydämemme syvyydestä me haluamme sitä, että sairaat ihmiset parantuvat, Jumalan voimateot tulevat näkyviin ja että syntiset ihmiset löytävät tien kotiin Jeesuksen luokse, mistä Eija täällä alussa lauloi. Ja samalla minä tässä rohkenen pyytää esirukousta. Minä uskon, että täällä joukossa on ainakin muutamia, jotka ovat alttiita rukoilemaan. Torstaina minä lähden Ranskaan. Tulen sieltä vasta maanantaina sitten pois tänne Helsinkiin. Lyon nimiseen kaupunkiin, siellä lähellä Sveitsin rajaa, 2 miljoonaa asukasta tuossa kaupungissa. Sitä ei kai tarvitse selostaa täällä, että jokainen meillä tietää, että Ranska on perinkatolinen maa. Perinkatolinen maa. Siellä on Neitsyt Maaria ja Maarian kuvat ja kaikkien pyhimysten palvonta ja sellainen väkevästi vallalla. Tarvitaan armoa Jumalalta, että nuo ihmiset voisivat uskoa Jeesukseen Kristukseen. Sitten kun tulen sieltä maanantaina, lähdemme sitten Alpo-veljen kanssa ja muidenkin ystävien kanssa tiistaina sitten ensi viikolla Israeliin. Olemme siellä 8 päivää, siellä on se Pyhän Hengen konferenssi. Ja sitten tulemme taas pois ja pidämme Lapualla ja vähän muuallakin kokouksia. Ja sitten viikon kuluttua lähdemme Keniaan, Nairobiin. Siellä meillä on kokoussarja siinä kaupungin laidalla eräällä suurella kentällä. Että kiitos teille uskovat, jotka muistatte rukouksin näitä asioita. Työhän on meille yhteinen. Ja tästä me sitten vaan jatkamme hiljalleen eteenpäin. Olimme juuri Hampurissa, Saksassa, ja Saksa on avautumassa Jumalan asialle. Siellä yleisö lisääntyi kokous kokoukselta, ja viimeinen kokous meillä olikin jo sitten kaupungin talolla kaunein sali, missä minä olen koskaan elämäni aikana saarnannut. Ja monet saksalaiset antoivat elämänsä Jumalalle. Ja se oli ihme, että me rukoilimme siellä lavalla täällä ylhäällä. Se oli valtavan suuri lava. Ja mehän tiedämme, että saksalaiset on vähän ylpeitä ihmisiä. Ja pitävät arvostaan kiinni. Ja Jumalan henki oli niin väkevä, että ne nousi tuolta reunalta ylös ja tässä keskellä ne kellahti ja kun ne pääsi pystyyn, ne meni tuolta pois. Joo. Eivätkä pelänneet, mitä ihmiset ajattelee. Suuri, kaunis sali, raput nousi sinne ylöspäin, kun se oli niin kuin teatteriksi tehty. Kansa seurasi, mitä täällä tapahtuu. Mutta ihmiset vain tulivat ja halusivat kohdata Jeesuksen Kristuksen. Ja monet vaikeastikin sairaat, jotka olivat vuosia olleet sairaina, sai kokea avun Jeesukselta yhdessä ainoassa hetkessä, kun Jumalan voima lankesi heidän yllensä. Tätä tekee Jeesus Kristus. Ja tänä iltana minä odotan tässä kokouksessa, että sairaat parantuvat. Minä odotan sitä ja minä uskon, että näin tapahtuu. Minä odotan, että ihmiset vapautuvat
synneistään ja kaaleistaan ja siteistään. Ja minä uskon, että ne vapautuvat. Minä uskon, että sinä pelastut tänä iltana. Ennen kuin tämä kokous on loppu, sinä olet uudesti syntynyt ja olet Jumalan lapsi. Ja menet kiittää kotiisi täältä koko messuhallista. Ja kerrot, kun menet, minulle tapahtui ihme tänään. No mikä ihme sulle tapahtui? Minä tulin uskoon. Minä pelastuin ja sain syntini anteeksi. Ja ei sen suurempaa ihmettä ihmisen elämässä voi tapahtua, kuin vapautua synnistä, saatanan vallasta, siteistä, kaaleista, orjuudesta, masennuksesta, pilosta, ihmismielipiteistä, tottumuksista ja tavoista, ja saada lahjana uusi elämä Kristukselta. Sen suurempaa ihmettä ei maailmassa voi tapahtua, kuin se on ihmisen kohdalla. Sairaan parantuminen on suuri ihme, mutta pelastus on vielä suurempi ihme. Moni sairas voi parantua lääketieteellisesti, jos saa ajoissa hyvän hoidon ja kohtaa hyvän lääkärin ja hyvät lääkkeet. Hän voi parantua. Mutta pelastua ei voi muuta kuin Jumalan ihmeen kautta. Että tapahtuu yliluonnollinen ihme, että Jeesus Kristus uudesti synnyttää ihmisen vanhoilla päivillä elävään uskoon. Se on ihme. Ja vanha partaukko uudesti syntyy. Vanha täti ja mummo voi uudesti syntyä. Vaikka kepin kanssa jo käveleskelee täällä pitkin lattioita, niin voi uudesti syntyä ja tulla Jumalan lapseksi. Jos huomenna kysytään, kuinka vanha sä oot? No yhden päivän. Yhden päivän? Joo. No miten se on mahdollista? No minähän vasta eilen tulin uskoon ja uudesti synnyin. Ja sinun aikasi aletaan laskea Jumalan kirjoissa vasta siitä hetkestä, kun sinä uudesti synnyt. Siitä lasketaan aika taivaassa sinun elämässäsi, kun sinä uudesti synnyt Jumalan lapseksi ja nimesi kirjoitetaan elämän kirjaan taivaassa. Siitä alkaa sinun ajanlaskusi. Se voi olla historiallinen hetki sinulle tänä iltana, kun sinulle tulee Jumalan lapsi ja aletaan laskea sinulle ikää. Ensi kerralla, kun tapaamme täällä marraskuussa tässä samassa hallissa, niin sinä olet jo kuukauden vanha peipi. Vaikka ajasit autua, mutta kuukauden vanha vaan vetelee siellä halleilu. Ja sinä olet uudesti syntynyt Jumalan lapseksi. Minun ajatuksissani oli eräs Raamatun sana, joko hyvin tuttu monille, jotka ovat pelastuneita. Mutta joka ei ole pelastunut, eihän hän tiedä, mitä Raamatussa on. Ja minä puhunkin erikoisesti sinulle, joka et ole pelastunut. Jeesus sanoi, ei terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Ja jos täällä on fariseuksia mukana, niin sinulle minä en puhu yhtään sanaa. Vedä sinä kuule takki korvillesi ja nuku. Minulla ei ole fariseuksille mitään sanomista, korkeintaan kalossin kuva takamuksiin. Sillä ne ei muutu, eikä ne suutu, ne on kuin purukummia. Niistä ei tule mitään. Mutta tavallinen syntinen mies ja nainen, jolla ei ole fariseoasta kaapua päällänsä, eikä juhlanaamaria naamassansa, se voi pelastua. Ja niille minulla on aina sanoma, voi miten minä rakastan syntistä ihmistä, ja miten minä viihdyn syntisen ihmisen läheisyydessä. Koska hän ei teeskentele mitään, eikä yritä olla mitään, vaan sanoo, että minä olen syntinen ihminen. Ja sellainen ihminen voi pelastua. Olkoon nuori taikka vanha, hän voi pelastua ja uudesti syntyä Jumalan lapseksi. Mutta fariseus, niin siinä on kyllä semmoinen, se on niin kuin buffelihärkä kerta kaikkiaan. Kai yksi kirjoittiinkin lehdessä tässä aikoja sitten, kun panivat yhden hypnologin tekemään kokeita yhteen meidän kokouksien, että milläs voimalla ne ihmiset siellä oikein kaatuu. Ja oli filmaajat mukana sitten vielä, jotka filmasivat. Hän kirjoitti sitten lehtiin, että ylivainiolla on sellainen voima, että se kaataa vaikka buffelihärän. Ja käännyttää vaikka buffelin. Mutta kyllä tuo mies puhuu vähän yli tuossa lehtikirjoituksessa. En minä pysty kääntämään buffelia. Enkä fariseusta.
Niin on kaksi semmoista jörrikkää, jotka ei käänny. Fariseus ei käänny, eikä puffelihärkä käänny. Ne on samanlaisia mullikoita. Mutta syntinen, oi Jumalan rakas, kun sinä tajuaisit tänä iltana, että sinä olet syntinen, korvia myöten syntinen ihminen Jumalan edessä. Voi miten suloista sinulla olisi sanoa tänä iltana. Jeesuksen Kristuksen nimessä sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Näytäpäs Raamatusta yksi paikka, jolloin Jeesus oli oikein hyvissä välissä fariseusten kanssa. Onko sä löytänyt? Entä Lauri, joka tuntee paremmin Raamattua kuin me toiset? Et ole löytänyt. Jeesus ei ollut koskaan fariseusten kanssa hyvissä väleissä. Mutta syntisten kanssa hän oli. Se tuntuu omituiselta. Ja miten Jeesus voi olla syntisten kanssa hyvissä väleissä? Rakastiko Jeesus syntiä? Varmasti ei. Ei ikinä eikä milloinkaan hän ei rakastanut syntiä. Mutta hän rakasti ihmistä, joka oli joutunut kiinni synnin siteisiin. Hän rakasti ihmistä, joka oli orja, vanki, väsynyt, uupunut, masentunut, katkeroitunut elämäänsä ja tuskaantunut, eikä tahtonut jaksaa elää. Jeesus rakasti tällaista ihmistä. Ja tuli pelastamaan näitä ihmisiä, Jumalan kiitos. Ja nehän Jeesuksen ympärillä parveilikin. Kyllä siellä fariseuksiakin oli, mutta ne oli aina nenä sikkaras. Kato mitä puhuu taas tuolla tavalla. Mistähän tuo miehen saisi sanoa sitä kiinni? Joskus tuli jopa kiusaamaan Jeesusta määrätyllä kysymyksillä. Ja koittivat saada hänet ansaan. Syntiset ei tehneet niin. Syntiset kuuntelivat. Syntiset tajusivat. Tuolla Jeesus nasarettilaisella on sanoma meille. Tuo mies rakastaa meitä. Nuo fariseukset ja kirjanoppineet, ne on sälyttänyt meidän päällemme niin raskaita taakkoja ja kuormia, että me uuvumme niiden alla. Mutta tuo mies, tuo ottaa taakat pois. Tuo mies tuo vapauden, elämän, ilon ja rauhan. Ja siksi syntiset parveilivat hänen ympärillään. Ja hän antoi syntejä anteeksi. Joka ainut syntinen, joka tuli Jeesuksen luokse, uskoi, että Jeesus on Jumalan poika. Ja tunnusti Jumalansa edessä, minä tarvitsen pelastusta, anteeksi antamusta. Se tapahtui siinä hetkessä ja silmänräpäyksessä. Ja nämä ihmiset lähtivät Jeesuksen luota muuttuneina miehinä ja naisina, elämään uutta elämää. Ja tämä on sanoma sinulle, ystäväni, joka tiedät olevasi syntinen ihminen tänä iltana tässä kokouksessa. Ja tämä Raamatun sana, mikä minun mielessäni oli, niin se oli psalmi 103 ja sen alkujakeet siellä. David kertoo tässä psalmissa ja sanoo näin: kiitä Herraa minun sieluni, ja kaikki mitä minussa on hänen pyhää nimiänsä. Ja sitten hän sanoo omalle sielulleen: sieluni, älä unhota mitä hyvää Herra on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi. David muistelee siellä Jumalansa edessä elämänsä vaiheita ja tapahtumia menneiltä päiviltä. Hän muistaa hetken, jolloin hän vaikeroi Jumalan edessä ja sanoi: Jumala, ole minulle armollinen hyvyytesi tähden. Jumala, pyhi pois minun syntini laupeutesi tähden. Jumala,
Minun rikokseni ovat ottaneet minut kiinni. Jumala, minun rikokseni ovat monilukuisammat kuin minun pääni hiukset. Jumala, minun nesteeni kuivui kuin kesän helteessä. Jumala, vaikka minä käyttäisin saippuata ja minut pestäisin lipeällä, sittenkin jäisi minun saastaisuuteni. Jumala, älä lue minulle minun nuoruuteni syntejä. Jumala, päästä minut veren vioista. Oi Jumala, Jumala, älä ota pois minulta sinun pyhää henkeäsi. Oi Jumala, ole minulle armollinen. Laupeutesi tähden. Hän muistelee näitä hetkiä ja aikoja, jolloin hän syvässä synnin tunnos Jumalan edessä paini ja kippuroi siellä. Ja hän ei uskaltanut enää katsettaan nostaa kohti Jumalan taivasta, kun hän näki, miten syntinen minä olen. Ja miten paljon minä olen rikkonut kaikki valtiasta vasta. Ja hän huudahtaa siellä eräänä iltayön hetkenä. Oi Jumala, sinua ainoata vastaan minä olen syntiä tehnyt. Sinua ainoata vastaan minä olen syntiä tehnyt. Ja hän kauhistuu. Hän kauhistuu. Minä olen tehnyt syntiä Jumalaa vastaan. Jumalaa vastaan. Tehnyt majesteettirikoksen. Kapinoinut Jumalaa vastaan. Kapinoinut taivasta vastaan. Kapinoinut kaikkein korkeinta vastaan. Sinua vastaan, jonka valtaistuin on pyhä ja jota keruupit kannattava. Hän muistelee kaikkia näitä tapahtumia. Hän on jo ikämies, kun hän kirjoittaa tämän salmin. Ja sitten hän muistaa hetken, jolloin armollinen Jumala ilmestyi hänelle. Ja Jumala antoi hänen syntinsä anteeksi. Ja hän koki sen niin, että hän sanoi, sinä pyyhit pois minun syntini kuin sumun. Sinä heität kaikki minun syntini selkäsi taakse. Niin kaukana kuin itä on lännestä, hän siirtää minusta minun rikkomukseni. Ja hän vetää siihen toisetkin armon kokeneet meistä meidän rikkomuksemme. Ja hän muistaa hetken, jolloin näiden kokemusten jälkeen hänen ylistyslaulunsa alkoivat jälleen kaikua elävälle Jumalalle. Sinä olet minun kallioni, sinä olet minun linnani, sinä olet minun turvani, sinä olet minun pakopaikkani, sinä olet minun Jumalani, johon minä turvaan. Ja nyt kun hän muistelee näitä asioita, hän sanoo omalle sielulleen, sieluni, kiitä Herraa. Älä unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Sieluni, kiitä Herraa. Mutta sitten hän laajentaa sen koko olemustaan käsittäväksi ja sanoo, kaikki mitä minussa on, kiitä hänen pyhää nimiänsä. Kaikki, mitä minussa on, kiitä hänen pyhää nimiänsä. Ajattele, kun ihminen saa kokea pelastuksen, ja hän näkee pelastuksen valta suuruuden, syvyyden, leveyden, pituuden ja korkeuden, ja Jumalan armon rikkauden, niin hän sanoo itselle, kaikki, mitä minussa on, kiitä hänen pyhää nimiänsä. Oletko
Oletko sinä koskaan kokenut tällaista, että sinä olisit kiittänyt Herraa sielusi syvyydestä, sydämesi syvyydestä ja kaikki mitä sinussa on ylistänyt hänen pyhää nimiänsä? Oletko sinä koskaan näin tehnyt? Vai olet sinä aina vaan marissu Jumala? Herra, armahda mua. Herra, siunaa mua. Herra, auta mua. Anna mulle leipää. Anna työpaikka. Herra, anna talo. Anna auto. Anna jotakin. Mä en itsekään tiedä, mutta anna jotakin, Herra. Näinkö? Ja sitten laulannut päälle vielä. Minä en sano halveksi, ettei kukaan käsitä tätä laulua. Se on tuskassa syntynyt sille miehelle, jolle se kerran tuli. Mutta sitten päälle olet laulanut laulun. Mä vaivainen mato. Ja matkamies maan. Jos lopulta matkaan nähdä sun saa. Sitten sanonut miehelle, joko sä nukut? Kuka tässä nyt nukkuu? Voi leljet sentään. Onhan sekin kristillisyyttä. Mutta se on jotakin semmoista hupun alla kulkevaa kristillisyyttä. Ja peitteen alla olevaa kristillisyyttä. Mutta tämä Daavidin kokemus. Oletko sä ikinä kokenut niin kuin Daavid? Että sinä olet niin lämmennyt sydämesi syvyydestä Herralle. Että hän on pyyhkinyt sinun syntisi pois. Että sinun sydämesi sielusi ja jokainen solu sinussa on ylistänyt elävää Jumalaa pelastuksesta. Minä olen. Se ei ole kerskaus, vaan se on tosiasia, joka kerskaa, kun että tuntee Herran. Ja tässä asiassa mä tunnen Herran ainakin, että hän on pyyhkinyt minun syntini pois. No väistä hypäinen oikein tasakapelä ja ylistänyt Herraa. Siitä, että hän on pyyhkinyt minun syntini pois. Minä tiedän sen. Minun ei tarvitse naapurista mennä kysymään, että mitä tuumaat, Matti, onkohan mä uskovainen. Eikä tarvitse mennä pappilaan, eikä muuhinkaan pastoraattiin, eikä näiden kuitusenkaan tykö, niin hyvä mies kuin onkin. Niin ei tarvitse Lasseltakaan kysyä, että mitä sä Lasse ajattelet, onko mä uskovainen. Vaan minä tiedän sen. Minulla on kokemus siitä Jumalalta lahjaksi Jeesuksen Kristuksen ristin kuoleman ja ylösnousemuksen tähden. Minä tiedän, että minä olen uudesti syntynyt. Ja sen tähden minä olen iloinut yhdessä Daavidin kanssa siitä, että hän on antanut minun syntini anteeksi. Eikä vain joitakin syntejä. 50 syntiä tai 60 syntiä. Mutta täällä Daavid sanoo, kaikki, kaikki. Tänä iltana, kun Jumala antaa sinun syntisi anteeksi, hän antaa kaikki tai ei mitään. Jumala ei anna tipottain syntejä anteeksi, niin kuin apteekkarit ennenkään kaato tipottain lääkkeitä pulluun. Ne oli Lapuan apteekissa semmoisena kloppina hetken töissä. Ja oli vanha apteekkari, oikein suloinen ja kultainen mies. Muistan ihan koko elämäni tätä suloista vanhaa harmaapäistä miestä. Mutta minä usein seurasin apteekissa, kun hän kaatoi tippoja pullosta. Käsi vapisi tuolla tavalla ja ei aina oikein tahtonut ne tipat sinne pulloon mennäkään. Nyt ei tarvi enää, kun ne tekee sen lääketehtaassa, mutta silloin piti apteekkari kaata. Anna niitä tipottain, eikä yksitellen. Kaikki tai ei mitään. Kaikki tai ei mitään. Suostutko siihen, että Herra antaa tänä iltana kaikki sinun syntisi anteeksi tai ei mitään?
Ja mitä se hyödyttää, jos Herra antaa sinulle 99 syntiä anteeksi ja jättäisi yhden synnin? Mitä se hyödyttää? Se olisi helvettiin meno joka tapauksessa yhdenkin kanssa. Sinun täytyy saada kaikki syntisi anteeksi, taikka ei mitään. Ja eihän Jumala rupea jakamaan, mitä syntiä annetaan anteeksi ja mitä ei. Hän antaa kaikki tai ei mitään. On vain yksi synti, mitä Jumala ei anna anteeksi. Ja se on pilkka pyhää henkiä vastaan. Sitä ei saa anteeksi tässä ajassa, eikä tulevassa ajassa. Ja sen tähden, kun sinä puhut näistä asioista, niin puhu hyvin varovasti silloin, kun sinä arvostelet. Minua saat arvostella niin paljon kuin tahdot. Saat minua haukkua ja pilkata ja häväistä ihan niin kuin tahdot. Sen sinä saat kaikki Jumalalta anteeksi. Mutta varo koskemasta pyhään henkeen. Varo koskemasta Jumalan voimaan. Varo pilkkaamasta pyhää henkiä. Sitä et saa anteeksi tässä ajassa, etkä tulevassa ajassa, sanoo Jeesus. Ja minä olen surullinen, että nykypäivinä tämän sukupolven aikana on ilmestynyt kaikenlaisia saatanan palvojia, jotka palvovat saatanaa, luovuttaneet sielunsa, henkensä ja ruumiinsa saatanalle. Ja palvovat saatanaa määrätyissä tilanteissa ja tilaisuuksissa. On olemassa Ruotsissa jopa saatanan kirkko. Kun olin Oslossa pitämässä kokouksia, sinne tuli suuri joukko saatanan palvoja sinne kokoukseen. Ja ne tuli häiritsemään kokousta, ne tuli istumaan siihen ensimmäiseen penkkiin saatanan palvojen joukko. Ja heidän pääpomonsa oppinut mies, joka on istunut jopa melkein ministeriössä asti, istui siellä parvekkeella seuraamassa sitten, miten hänen lampaansa tulee häiritsemään kokousta. Ne tavallisesti asettui eri puolille kokoussalia, sieltä sitten nousee ylös. Ja ne on joskus kokoushuoneen edustalla kadulla, niillä on sarvet päässä siellä ja huppu päällä. Ja ne koittaa ihmisten huomiota kiinnittää itseensä, miten erinomaisia me olemme. Siinä ne luki lehtiä, semmoista meidän Ilta-Sanomaa vastaavaa lehtiä, ja koitti siinä, että ihmisten huomio kiintyisi näihin. Tässä nyt onkin kattomista, jos saatanan palvojan näkee. Voi, moska. Teinä on kattomista, arvon herroista, kun pystyi ittiänsä elättämään. Niitä oli Oslossa, tää Norjassa, jo noin 700 siinä yhdistyksessä. Mutta kun Jumala siitä niiden selän takaa yhden tempasi lattiaan pitkäksi, että jymähti, niin ei ainutkaan aukassut nenäänsä eikä piipittänyt niin. Se oli kuin halvaantunut koko saatanan palvojen joukko siihen etupenkkiin, ja ne lähti hyvin kiltisti pois. Ne tajusivat, että nyt oli vielä väkevämpi voima kuin perkeleellä oli nyt tässä kokouksessa. Ja se oli Jumalan pyhän hengen voima ja läsnäolo. Mutta helposti on niin, että nämä, jotka ovat saatanalle sielunsa antaneet, niin ne tuskin pelastuvat. Ne ovat vihkiytyneet niin, ja näiden ihmisten on tavattoman vaikea päästä enää vapauteen. Tavallisesti eräässä elämänvaiheessa niiden matka päättyy mielisairaalaan ja hullujen huoneeseen, jollei pääty itse murhaan. Ja näitä palvoja on tässäkin maassa jo määrätynlaisten kulttien ja nimien alapuolella. Siellä on määrätynlaista vihollisen palventaa, ja minä olen saanut järkyttäviä kirjeitä ihmisiltä, joissa he kertovat, mihin heidän poikansa ja tyttärensä ovat syöksymässä ja ovat jo syösseet itsensä. Järki ei enää toimi, koulua ei pysty enää käymään, asioita ei enää osaa hoitaa. Ne ovat kuin muumioita täällä ihmisten keskellä, raunioina nuoret ihmiset. Kun saatana on ottanut otteen näiden ihmisten sielusta, voi miten vaarallista on leikkiä henkivaltojen kanssa, minä sanon sen ystäväni sinulle. Ja jos et usko sitä tänään, niin sinä uskot sen eräänä päivänä varmasti, että pimeyden valtojen kanssa ei ole leikkimistä.
Jos voit palata näiltä retkiltäsi, niin palaa ajoissa. Voi tulla päivä, että paluuta ei ole enää. Täälläkin istuu niitä henkilöitä, joiden sielun ympärille saatana on lyönyt kuin siiman kiristä otettaan päivästä päivään, sammuttaa ihmisen älyn, oikeuden tajun, ajan tajun, elämän vakavuuden ja vastuun. Ja nämä ihmiset hämärtyy ja pimenee, kunnes ovat täydellisesti pimeydessä. Jos sinulla on paluutie vielä, palaa ja etsi pelastusta ja vapautusta. Mutta palataksemme tähän Daavidin kokemukseen. Älä unohda, mitä hyvää Herra on sinulle tehnyt. Daavid ei ollut koskaan tällaiseen syntiin osallistunut, mutta hän oli muuhun syntiin elämässään langennut. Mutta Jeesus, ei silloin tunnettu sanaa Jeesus vielä kuin profetoissa, mutta hän koki sen Jumalan apuna, että Jumala armahti ja antoi hänen syntinsä anteeksi. Ja voi miten onnellista elämää Daavid elikään. Sen jälkeen, kun hänen syntinsä oli pyyhitty pois. Voi niitä ylistyslauluja, kun hän lauloi elävälle Jumalalle ylistyslaulua. Ne oli vähän toisenlaisia lauluja, mitä nämä meidän pojat rääkyy tuolla radiossa nykyään. Kyllä minä ihmettelen, että niin oppineessa maassa kuin Suomi, jos on niin paljon oppineita ihmisiä, että ne ei edes sovi kaikki tuonne oppilaitoksiin jatkamaan enää opintojaan. Kohta on kaikilla piioilla ja rengeillä ja talon pojilla. Kaikilla on valkoinen lakki, mutta se on vaan valitettavasti naulassa. Mutta on kuitenkin hankittu. Ja se todistaa, että on saavutettu jonkinlainen sivistystaso. Ja sitten siitä toiset ovat vielä päässeet jatkamaan aina porras portaalta, joka on hyvä asia, että on päässyt ylöspäin ja on menestynyt. Mutta minä en jaksa käsittää, että tuonne radio ja televisioon pääsee rääkymään kerta kaikkiaan Pohjanmaalla Rajalan talossa. Ne lehmät ammuu illalla 6 aikaan komeammasti kuin ne, jotka rääkyy tuolla radiossa. Kun ei saa sanoista selvää, se on kerta kaikkiaan niin kuin tuolta olisi puliukko otettu kaivopuiston sieltä ihan sieltä veden rajasta. Minä olin yhdessä paikassa, missä hän oli, ja siinä talossa oli televisio, ja ne pani sen nappulan auki, ja minä katson 2 laulua, mitä sieltä tuli. Niin, ja siinä haastateltiinkin sitä toista sankaria. Niin voi, minä ajattelin, että onko nämä hulluja vai hulluksi tulemassa. Se toinen esitti laulun nätisti, aivan niin kuin nyt ihminen laulaa. Mutta se toinen hampuusi. Se otti mikrofonin ja kulunkin mikrofonin perässä siellä televisiossa. Ihan kuin puoli hullu. Minä ajattelin, että kaikkiaan. Ja tätä kansa sanoo kulttuuriksi. On se kulttuuri ja nahkapusero päällä ja niin kulunut kerta kaikkiaan, että meitä ei rengit vaan Pohjanmaalla sellaista nahkapuseroa enää päällensä. Niin pääsee Suomen televisioon. Ja sitten se on kulttuuria ja sitten haastatellaan vielä arvon Herraa. Että mihin te pyritte laulullanne? No siihen se ei osannut vastata. Mihinkä pyritään? Sitä minäkin ihmettelen, että mihin pyritään? Tekemään nuorisosta hulluja vai mitä, mutta johonkin sitä pyritään. Tämä on kovaa puhetta, mutta minä toivon, että tämä menisi jonkun korville tämä puhe. Tulisi jotakin järkeä ja tajuntaa, mitä nuorisolle syötetään ja opetetaan. Onhan meillä nyt mielisairaita jo tarpeeksi tässä maassa.
Pitääkö niitä nyt vielä tehdä aivan yrittämällä tehdä niistä lisää vielä mielisairaita? Niin holtiton hallitus ja eduskuntakin meillä, että olut virtaa maitokaupoista. Päästäisivät minun kerran sinne puhemiehen pönttöön. Minä sanoisin, että pankaapa oma poikanne ja tyttärenne juomaan tuonne tuota olutta. Minä käsitän, että maitokauppa on maitoa ja leipää varten. Mutta täällä Helsingin herrat, ne on laittanut semmoiset lait, että sieltä saa olutta. Kun mennään maitoa ostamaan, niin istuu vähän kauemmin siellä rahilla, niin tulee kännissä ulos. Kyllä jotakin järkeä pitäisi tulla tähänkin elämään tässä maassa ajoissa. Ennen me olemme menettäneet yhden sukupolven, jota ei enää saada takaisin. Vain Jumalan armo, kun ilmestyy tarpeeksi voimallisena ja väkevänä, voi muuttaa, että me voimme pelastaa tämän sukupolven, joka on menossa ponnikolle. Kukaan ei haluaisi kohta tehdä mitään muuta kuin rallattaa nuorisosta. Kyllä siellä on rehtiäkin joukossa, mutta suuri osa, eikä se ole näiden nuorten syy. On järjestetty elämän olosuhteet ja tilanteet sellaiseksi, johon nuoret, neitoset ja miehet aivan kuin vaipuvat ja juoksevat sisälle. Oi Jumalan rakas! Miten me tarvitsemme tätä Daavidin kokemusta, että hän antaa kaikki synnit anteeksi nuorelle, vanhalle, oppineelle ja oppimattomalle. Että koetaan, mitä on pelastus, mitä on uusi elämä, mitä on puhdas elämä Kristuksessa Jeesuksessa. Ja ajattele, minkälainen hyvä ja kaunis maa meillä on, jossa me saamme asua. Voi jos meillä olisi nuoriso, joka palvelisi elävää Jumalaa. Puhtaalla sydämellä, puhtaalla omalla tunnolla, puhtaat elämän tavat, raittiit elämän tavat. Oi miten kaunis ja onnellinen maa meillä olisi. Nyt vankila täyttyy, mielisairaala täyttyy, hullujen huoneet täyttyy, psykiatria pitää saada lisää pitkän partansa kanssa. Yksi psykiatri kävi minun luonani tässä 2 viikkoa sitten, sanoin, niin 7 vuotta hoiti näitä kaikkia vaikeita tapauksia, mutta lopputulos on tähän vaimonsa kanssa heräsi teltasta. Meni omakotitalot ja meni mannut ja meni kaikki. Ja teltassa ja 2 lasta siellä mukana ei ollut enää mitään muuta kuin vanha kaffipannu ja kattila. Ei se nyt kaikille näin käy, mutta joillekin näyttää käyvän. Toisia yritti auttaa 7 vuotta, niin itse herää teltasta. Raamattu sanoo, lupaa vapautta toiselle, mutta itse ovat orjia. Kuule, ei tarvita paljon psykiatreja, niille löytyy muutakin hommaa ja virkaa aivan varmasti, jos vaan ihmisten sisäinen elämä muuttuu. Ja ihmiset alkavat elämään puhdasta, normaalia, tervettä, raitista elämää Jumalan yhteydessä. Niin taivaassa on psykiatrien psykiatri Jeesus Kristus. Halleluja! Ja hän ei kirjoita muutamia tippoja eikä aineita, mutta hän sanoo, että minä annan sinun syntisi anteeksi ja minä annan sinulle uuden elämän. Uuden elämän, voi ihana Jeesus, voi ihana Jeesus, uuden elämän. Muuten tämä mies, josta mainitsin, joka kävi luona, niin hän on luokuina täällä Helsingin yliopistossa ja oli aika pitkällä jo alallaan, niin hän tuli nyt 3 kuukautta sitten uskoon. Ja nyt hän oli niin elämää ja elämän iloa ja onnea täynnä kuin ikinä voi olla. Ja sanoi, että nyt minä olen voittanut jo 8 ihmistä Jeesukselle tänä aikana vaimoni kanssa. Ja nyt hänellä on taas oma kotitalo. Joo. 1 vuoden ja 3 kuukauden sisällä niin on tullut jo taas oma kotitalo, kun Jeesus pelasti ja muutti elämän. Ja nyt hän viime kuukauden viimeisenä päivänä hän sanoi, että nyt minä kuittasin
viimeisen tilini kunnalle ja valtiolle. Ja mitä hän alkaa tekemään? Auttamaan kärsiviä, epäonnistuneita ihmisiä Jeesuksen luokse päivä- ja yötyökseen. Koko toimisesti, ilman valtion tukia ja ilman valtion palkkaa. Ajattele, mitä Jeesus saa aikaan. Mitä Jeesus saa aikaan. Ja silloin voi ihmiselle jotakin antaa, kun itse on kokenut pelastuksen. Se sanoi, että minun piti yrittää auttaa ihmisiä, eikä minulla itsekään autettu. Sanoi, että se oli aivan mahdottomuus auttaa näitä vaikeasti hoidettavia ihmisiä. Sanoi, että hänen ammattinsa oli hoitaa kaikkien vaikeimpia tapauksia, niin ne kuuluivat hänen ammattiinsa. Mutta sanoi, että eihän hän mitenkään voinut niitä auttaa, kun ei itsekään ollut autettu. Eihän hän tiennyt, miten niitä auttaa, kun ei itsekään ollut mitään apua saanut mistään. Mutta kuule, kun Jeesus pelasti, halleluja. Ja löysi tien Jeesuksen luokse. Ja löysi rukouksen tien, mistä kanava, mistä puhutaan Herralle, niin jo alkoi apua tulla. Oh Jeesus, 8 onnellista jo hänen työnsä tuloksena kävelee vapaana, pelastettuna ja onnellisena. Voi maitokauppaankin mennä ja saa tulla maitotölkin kanssa, ei tarvitse tulla olkuun kanssa sieltä. Mitäs te sanotte te? Olut föörärit tähän asiaan. Naisväkikin on ruvennut tuomaan olutta, kun pitäisi maitua tuoda. Kaskunet vielä tenaville juota sitä. Ja aina jotkut sitäkin tehnyt niin, että on viety lääkäri ja maksa pilalla lapsilta, kun on jo lapsillekin annettu. Kun ne on huutanut, niin ei muuta kuin olutta vähän, niin kyllä se lakkaa huutamasta. Se voi parin kuukauden päästä huutaa enemmän. Tarvitaan armoa Jumalalta. Tässä on tämä Daavidin ikuinen sana. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Kaikki. Kaikki. Oletko valmis tänä iltana tässä kokouksessa luovuttamaan elämäsi Jeesukselle, että hän antaa kaikki sinun syntisi anteeksi? Sen jälkeen, kun sinä olet kokenut pelastuksen, tule sanomaan minulle, olenko minä puhunut totta vai olenko minä puhunut valhetta. Tule sen jälkeen sanomaan, onko tämä oppi Jumalasta vai onko se ihmisistä. Ja sinä tulet kokemaan, että se on Jumalasta, kun Jumala muuttaa sinun elämäsi uudeksi elämäksi, onnelliseksi elämäksi. Ja David jatkaa täällä ja sanoo, ja parantaa kaikki sinun sairautesi. David uskoi sellaiseen Jumalaan, joka parantaa sairaita ihmisiä. Hän luotti, että Jumala voi parantaa sairaita ihmisiä. Ja hän uskoi, että Jumala tahtoo parantaa. Ja hän sanoi, hän joka parantaa kaikki sinun sairautesi. Minä en tiedä, minkälaisia lääkäreitä ja lääketiedettä oli Daavidin päivinä. Meidän päivinämmehän on lääketiede kehitetty huippuunsa. Ja siitä me kiitämme Jumalaa. Tuskin sitä kovin paljon tämän sukupolven aikana voidaan kohentaa. Ainaan se menee eteenpäin, mutta se on saavuttanut jo melkoisen huipun. Ja se on kiitoksen aihe jokaiselle ihmiselle. Ja me tiedämme tämän, ja me annamme siitä kiitoksen Herralle. Mutta yli kaikkien lääkäreitten ja lääketieteiden on olemassa vielä yksi lääkäri, ja hänen nimensä on Jeesus Kristus. Silloin kun meiltä ihmisiltä kaikki paranemisen mahdollisuudet ovat loppuneet, ja me olemme tulleet siihen pisteeseen, että me näemme, että tie on päättynyt. Ihmisen kyvyt ei riitä enää tämän pidemmälle. Silloin voi astua elämän kentälle vielä yksi mies. Nimeltä Jeesus Kristus, ja tarttua ihmislapsen elämään kiinni ja muuttaa hänen elämänsä. Minä uskon tämän, ja sen tähden minä puhun, koska minä uskon, että Jeesus tahtoo ja voi parantaa sairautta. Oikeudessa, jos me joudumme oikeuteen, niin siellä on oltava jokaiselle asialle 2 tai 3 todistajaa.
joiden täytyy vahvistaa, että puhuttu asia on näin. Jos ei todistajia löydy, niin oikeus siirtää vain asian ratkaisemista lisätodisteiden saamiseksi. Meillä on todisteet siitä, että Jeesus parantaa. Jumala on sanassaan sanonut niin, ja se on varma, mitä Jumala sanoo. Jeesus on ristin kuolemallaan vienyt meidän syntimme ja sairautemme ristille. Se on todistus. Jeesus on ylös noussut pääsiäisaamuna haudasta. Se on todistus, että hän on ylösnousemus ja elämä. Jeesus on lähettänyt helluntaina pyhän henkensä maan päälle. Ja siitä oli seurauksena tuhansien ihmisten pelastuminen heti ensimmäisenä päivänä, sairaiden parantuminen, ihmeiden ja tunnustekojen tapahtuminen. Sen jälkeen tuhannet, sadat tuhannet ja miljoonat ovat kokeneet, miten Jeesus on parantanut heidät. Ja tämä sukupolvi, missä me nyt elämme, meillä on todisteet siitä, että Jeesus Kristus parantaa. Ensi kuussa tulee kirja ulos, vai eikö Jumala paranna, johon tulee todistuksia tämän herätyksen aikana parantuneista ihmisistä, joita ei kukaan voi kumota eikä tehdä tyhjäksi. Ja näitä todistuksia löytyy kaikkialla. Meillä oli Lapuan urheiluhallilla kokous joku viikko sitten. Rukousjonossa tuli eräs rouva siihen eteen minun luokseni. Hän oli kirjoittanut tällaisen lapon, mutta sitten hän sanoi minulle vielä lisää. Tähän oli kirjoittanut näin. Kiitos aihe. Veljelläni todettiin 2 vuotta sitten keuhkosyöpä. Hänelle määrättiin solumyrkkyhoito, mutta hän kieltäytyi siitä. Sen sijaan hän alkoi kuunnella Ylivainion kasetteja, ja keväällä 79 lääkärin tutkimuksessa todettiin, että kasvi oli hävinnyt. Tästä kaikesta kiitos Herralle. Tämän ihmisen puolesta henkilökohtaisesti ei kukaan rukoillut. Hän asui Kouvolassa. Vaan näistä kokouksista vaan oli joku vienyt kasetteja. Ja hän kuuntelee siellä usko syntyneen sydämessään, pyhä henki lankeinen yllensä. Ja tuo keuhkosyöpä katoaa. Ja lääkärit ovat todenneet, että se on kadonnut. Ja minä saan siitä lähipäivinä vielä tarkemmat tiedot kuin mitä hän minulle ehti siinä kertoa siinä rukousjonossa ja mitä tuossa lapulla oli. Tässä eräs henkilö kirjoitti aivan hiljattain kirjeen, voi olla täälläkin hyvällä syyllä, kun on näin lähellä, kirjoitettu Järvenpäässä 23.9.79. Parantunut ja sitten myöskin hänen miehensä sen jälkeen pelastui. Mä vaan katkelmia luen, kun se on näin pitkä, niin hän kertoo tässä näin. Minulta leikattiin tuperkeli pesäke selkänikamien välistä. Seuraus oli, että menetin liikuntakykyni, join olemaan 3 sairaalassa yhteensä 9 kuukautta. Kun pääsin kotiin, pystyin vain vaivoin kyynärsauvoilla liikkumaan. Minulla oli jatkuva särky ja puristus jaloissani ja selässäni siihen asti, kunnes Herra minut paransi. Ja sitten hän kertoo, että sen jälkeen, kun Herra hänet paransi, sen jälkeen en ole tarvinnut minkäänlaisia särkylääkkeitä, selkääni ei ole särkenyt, jalkani ovat toimineet normaalisesti. Tästä seurasi, että mieheni, joka oli sitten on pännyt sulkujen sisään, kirkollinen, tarkoittaa siis sillä niin kuin nyt tavallinen ihminen nyt tässä maassa on, tuli kanssani Saalemin kokouksiin. Yhdessä saimme armon kohdata Herran ja antaa itsemme hänelle.
Ajattele, kun Jeesus paransi tämän vaimon, mies tuli kokoukseen ja tuli uskoon, ja nyt molemmat ovat pelastuneita ja palvelevat Jeesusta. Täällä eräs henkilö kirjoittaa, tämänkin kirjeen minä sain hiljattain, niin hän oli tullut rukousjonoon, ei ollenkaan itsensä tähden. Hän sairasti nivelsärkyä käsissä ja jaloissa. Mutta hän tuli rukousjonoon lapsensa tähden, että Herra parantaisi hänen lapsensa. Ja kun hän unohti kokonaansa tämän oman vaivaansa siinä, ja eikä puhunut siitä yhtään mitään. Ja Jumalan henki laskeutui hänen päällensä, ja Jumalan voima meni hänen lävitsensä ja hänen nivelensä. Jalkansa, polvensa paranivat. Ja nyt hän kirjoittaa onnellisena, sen jälkeen minä olen ollut terve. Tässä vain muutama todistus. Nyt tiistaina olimme Lapuan urheiluhallissa, eräs rouvas henkilö tuli rukousjonossa. Mä kysyin, mitä sinä odotat? Se on minulla on vain kiitosaihe. No, mikä se on? Sanoi, että noin 2 vuotta sitten olin täällä urheiluhallissa. Minulla oli syöpä. Ja Jumalan voima tuli minun ylleni. Hän omilla sanoilla minä en kaikkia nyt muista sanatarkasti, mitä hän siinä kertoi tämän asian. Jumalan voima tuli minun ylleni ja minä parannuin. Minä kysyin, oletko sinä käynyt lääkärissä nyt sen jälkeen? Onko lääkärit todenneet, että sinä olet parantunut? Sanoi, olen käynyt lääkärissä. Sanoi, että olen monta kertaa ajatellut sinulle soittaa, mutta se on aina jäänyt. Ja nyt hän sanoi, että nyt minä kirjoitan sitten sinulle kirjeen ja kerron tämän asian tarkemmin. Ajattele, mitä Jeesus tekee. Toiset parantuu, kun heidän puolesta rukoillaan täällä. Toiset parantuu penkeissä. Toiset parantuu, kun ne saa rukousliinan. Kyllä on niin mielenkiintoinen eräskin kirje, jonka sain. Kuolemaan tuomittu mies parani Australiassa, kun sai täältä rukousliinan. Hänen jalkansa eivät liikkuneet ollenkaan, olivat täysin jäykistyneet. Lääkärit leikkasivat hänen vatsansa, kun se alkoi turvota, että se oli halkeamaisillaan. Suoli halkesi, kaikki liat meni sinne vatsaan. Tämän ihmisen ihokin vielä mätäni, että siinä oli suuria kuoppia, makaa siellä sairaalassa happilaitteissa. Täältä menee rukousliina hänen luoksensa, ne vaimonsa vie sen sinne. Ja Jumalan voima lankee tämän miehen päälle siellä sairaalassa. Iho kasvaa kiinni, jalat alkavat liikkumaan, hänet irrotetaan happilaitteista. Hän pääsee sairaalasta kotiin, ei tarvitse sauvoja, ei keppiä, ei mitään, hän kävelee. Vaimo kirjoittaa niin kuin nuoret miehet tai pojat. Yksi sairaalan lääkäreistä, joka oli hoitanut häntä, näki tämän, uskoi, jätti elämänsä Herralle, tuli kokoukseen ja todisti siellä Jumalan ihmeestä. Ja tämä rouva kertoi, koko sairaala järkyttyi tästä tapauksesta, että mikä tälle miehelle nyt tuli. Mikäs hänelle tuli? Jeesus Kristus paransi hänet pyhän hengen voiman kautta.